Minä olen Siiri Koivola ja nämä ovat Ammattilehden hyviä uutisia. Tämän viikon lähetyksessä on luvassa todella mielenkiintoista kuljetus-, maanrakennus- ja metsäalan asiaa sekä teollisuuden valmistuksen kuulumisia. Pääsemme muun muassa korjuutyömaalle Kärkölään, kuulemme puutavara-autovarustekaupan kuulumisista Pohjanmaalta, poikkeamme kiviaineisalueella Lohjalla ja saamme laajan raportin alihankinta 2024 messuilta Tampereelta. Eli lähdetään nauttimaan Ammattilehden vauhdikkaiden toimittajien raporteista eri puolilta maata. Aloitetaan metsäalan uutiset siirtymällä korjuutyömaalle Kärkölään Lahden eteläpuolelle. Hakevuori on toiminut tämän vuosituhannen metsäenergia-alalla ja kasvanut todella suureksi toimijaksi alallaan, kun puhutaan hakkeen tuottamisesta ja kuljettamisesta laitoksiin. Ja 15 vuotta sitten Hakevuori perusti metsäosaston, missä operoi tänä päivänä suuri joukko hankintapuolen ihmisiä ja korjuukalustoa. Ja me saavuttiin tänne Kärkölään kattoon leimikkoa, missä on ihan uutta metsäkonekalustoa ajossa, niin kävellään tonne koneen vierelle. Morjes Tuomo. Morjesta, morjesta. Minkämoinen savotta teillä on täällä käynnissä? Harvennushakku ja jokunen siemenpuun poisto päältä. Syntyykö täältä sitten energiapuutakin? Kyllä, kyllä. Eli tosiaan tuo energiapuu on teillä se ykkösjuttu, aina kun mettäkoneet mettää laitetaan. Joo, sehän on se suurin enimmäkseen mä sitä teen, että tukkeja tulee sivutuotteena. Vaikka tuossa on sitten Kärkölän saha ihan vieressä, että niin Koskisen, mutta niin tukit on sitten sivutuote, että niin energias pysytään. Niin, kyllä, kyllä. Minkä monen kesä teillä on ollut korjuus tähän mennessä? Tämä on ollut hyvä kesä, kuiva tehdä ja vaikka nyt on ollut sateitakin, mutta maahan on niin kuiva ollut, että ei ainakaan mun kohteella ole vielä ollut märkyydestä tietoa. Ja kelikki on niin lämpöhet, että melkein kesä vielä jatkuu. Niin no, kun katsoo kalenteria. Kyllä, että kyllä. Ja sitten tosiaan nyt kumminkin yö kylmenee, niin energialaitoksilla rupeaa olemaan tarvetta yhä niin suuremmalle hakemäärälle, niin siinä pitää ponse vauhdissa. Kyllä, kyllä. Hakevuori on onnistunut tänä vuonna niin tosi hyvin, puun ostos ja korjuus, niin teillä on hyvät varastot varmasti talveen varten. Joo, ja kyllä mä just eilen työjohdon kanssa juttelin, niin kyllä se ainakin sanoi, että on ne saanut hankittua taas, että eiköhän tässä saa koko talven tehdä. Ja sitten tähän korjuuta vahvistaa tehostaa, niin Hakevuorelle on ruvennut tulee uusia ponsseja tasaiseen tahtiin. Ja sulla on tää biiveri, niin melkein tuli uusi. Joo, tää tuli kesäkuun alussa, tää tuli ajoa. Joo, kesäkuun alussa se oli. Minkä monen kokonaisuus tää on, kun kohteena on nimenomaan se energiapuu? Tää on H5 kouralia 11 metrin puomil ja keruukäpälät on tässäkin mukana. Eli ulottuvuutta riittää. Joo. Ja koura on sopiva peli. Kyllä, kyllä. Ja sitten kun meillä on nämä kopalaisen kantavat telat, niin se vähän vakauttaa, niin aika huoletta pystyy nyt sivultakin ottaa. Ja sitten tuolla Ponssen C44 puomi lukee Active Crane, niin onko se niin, minkä monen järjestelmä? Se on hyvä. Se helpottaa tosi paljon työtä, että en vaihtaisi enää. Millä lailla ammattimiehelle, kun tuossa puuta tehdään, niin millä lailla se avustaa? No se, et sä tarvi, kun sä aina siirrät puulle, niin se vaan niin kuin lukee ajatuksia, että se menee sinne nätisti. Että ei sitä tarvi korjaa tässä. Ja vaikka on kuinka hyvä harvesterikuski, niin sitä kehtaa käyttää, että siitä on oikeasti hyötyä. Kyllä, kyllä. No eli se on hyvä kyllä. Mitä sitten, minkä kokoinen savotta tässä on meneillä, että kauanko täällä piiveri myllää menemään? Ei, kyllä tämä on huomenaamuun siirtoa, että justiin vähän aikaa sitten kyselin uutta kohdetta, että jostain piti täältä Kärkölästä kanssa jatkaa. Ja sitten kun puut pitää silti, vaikka tässä ollaan tien viereen, niin tuohon tien viereen autolle ajaan, niin siellä on Hakevuorella Askolassa tällä hetkellä just tullut pihaan ihan uusi Ponssen ajokonekin. Joo, niin ne huhu kertoo. Eli harvesterimiehillä pitää kiirettä, kun tulee uutta ajokonekalustoakin, niin pitää pysyä vähän edellä, eikö? Kyllä, kyllä. Ja nyt tosiaan, kun kelit tästä viilenee, niin meinaako se sitä, että teillä vaan niin tahti kiihtyy? Joo, no kyllä varmaan. Tehdään se, mitä keritään. Ja ainakin hakkuri autolla sitten. Niin, kyllä. Niillä alkaa olemaan niin, että siellä ei paljon ihan moottori yöllä jäähty. Joo, pojat on lomailu nyt, niin ne joutaa väliin tekemään. Tosiaan uudella koneella täällä, niin mikäs täällä on tehdessä? Niin, no, kyllä. Ei mitään. Kiitos Tuomo ja jatka tosta, niin puun tekemistä niin, että saadaan pidettyä kattilat talvella lämpösinä. Kyllä, näin tehdään. Kiitos. Metsäkoneurakoinnissa tarvitaan monenlaista tarviketta. Käydään kuulemassa varustekaupan kuulumisia Tampereella.
Metsäkoneiden työtilanteeseen hyvä indikaattori on mototarvikekauppa ja saavuttiin Tampereelle uittokalustolle, niin Petri, niin sä oot hyvin niin kuin iholla tuolla, mitenkä metsäkoneet on töissä. Joo, tällä hetkellä, tai tässä on pitempi aika, niin tosi hyvä tasainen työllisyys tuntuu olevan, että tasaisesti tarviivat tarviketta ja tasaisesti menee puuta koko ajan nurin. Eli kun laippaa ja ketjua toimitetaan, niin tietää, että on vauhti päällä ja silloin kun niitä ei toimiteta, niin on rauhallisempaa. Eikö näin mene? Juuri näin, juuri näin. Ja tuossa oli Metko joku viikko sitten, niin minkämoinen tapahtuma, niin näin tarvikekauppiaan silmiin. Kyllä oli melkoista hulinaa, että positiivista tietenkin, että siinä onneksi tapas tuttuja paljon kerralla ja kyllä tarpeet oli isoja monella, että niin kyllä ketjua ja laippa on lähtenyt maailmalle paljon. Ja siellä kun tehtiin kauppaa ihan tosissaan, niin menikö pajatso tyhjäksi vai onko sen jälkeen jatkunut tilaukset kuinka? Kyllä, tässä on tosi paljon ollut viime viikkona vielä tilausta ja onneksi tarvikepuolikin on hyvin, ei ole mennyt sekään tyhjäksi. Eli tosiaan tämän raportin perusteella, niin metsäkoneilla on tällä hetkellä hyvin töitä. Joo, kyllä näin sanoisin ehdottomasti. Mitä sitten uittokalusto, niin mitä te motomiehille myytte? Tietysti ketjuja, meillä on karttoni, meillä on Steelin ketjuja ja nyt tietysti tämä Nordforest. Siinä on hintalaatusuhteeltaan loistava ketju. Ja sitten tietenkin niin tämä meidän GP-laippa tällä isolla 15 kärkikasetilla, niin tämä nyt on havaittu sitten kyllä todella kestäväksi ja pitkäikäiseksi laivaksi. Voidaan sanoa, että legendaarinen GP kyllä, tässä vaiheessa, kyllä, niin sitten on vuosikymmenet uittokalustoon. Kyllä, viikon. Juuri näin. Ja toki tuotekehitystä on tapahtunut. Kyllä, joo, tuo iso kärki kun on tullut, niin sen jälkeen on kyllä, voi sanoa, että siinä iso määrä urakoitsijat on vannannut sen nimeen siitä eteenpäin. Kukas tällä hetkellä, niin löytyykö tavaraa varastosta vai joutuuko asiakkaat odottelemaan? Ei, oikein hyvin löytyy. Että kaikki on niin, vielä on urealaippaakin menee jonkin verran, tiedä kuinka pitkään kausi vielä kestää riippuen keleistä. Ja sitten kuivaa laippaa, kun siirretään, niin siinä on jo varasto hyvin valmiina meille ja paljon lähetettykin jo. Eli sen suhteen niin puunkorjuulle, niin tuotteita löytyy? Joo, kyllä, oikein hyvin. Kuinka sitten sä harrastat metallin paljastimella tuolla pelloilla kiertelyä, niin mitä siellä touhutaan? Joo, kyllä sielläkin on ihan vauhdikkaista ollut ihan ulkomaankeikkoja myöten käytiin tuossa. Ja eikö tässä ole sitten lähiaikoinahan, meilläkin on keikkaa tiedossa. Niin oli vähän suunnitteilla, että mennään Lahjalle katsoa, mitä sieltä pellolta löytyy. Niin mitä sieltä yleensä, kun lähdetään kiertämään metallipaljastimen kanssa, niin mitä tuollaista perussuomalaiselta pellolta löytyy? Sieltä niin kuin usein löytyy vanhoja kolikoita, löytyy musketin kuulia ja sitten se, mikä tietysti erityisesti etsitään, niin rautakautisia solkia tai muuta vastaavaa löytöjä ja kautta viikinkilöytöjä. Ja säkin oot niitä löytänyt? Kyllä, muutamia joo. Mikä on vanhin esine, mikä on piipannut? Ainakin saletisti, mikä pystyy jäljittämään, niin yli 1200 vuotta vanha arabialainen dirhemi hopeakolikko. Mistä päin löytyy? Se on Janakkalasta. Just, siellä on pitkä historia. Kyllä, joo. Sivilisaatiolla sitten. Niin. Kyllä. Mutta se on mielenkiintoinen harrastus tuo. Siinä tulee aina niin paikallinen pitäjä historiaakin löytyy sitten pellolta. Ja eikö se pelto ole vähän sellainen niin kuin automaatti, että eikö se nosta joka vuosi uutta tavaraa pintaan? Joo, kyllä. Kyllä, siinä routa nostaa ja hyvin ne pysyy siinä aika pinnassa. Eli tosiaan niin mototarvikkeita löytyy ja niin pellolta kolikoita, niin tämähän on ihan toimiva konsepti. Joo, kyllä. Hyvä, kiitos. Kiitoksia. Hakevuori Oy hakee palvelukseensa kuljettajia. Töitä löytyy kahdelle hakkurin kuljettajalle Uudenmaan ja Savonlinnan seudulla. Työ on kuorma-autoalustaisen hakkurin kuljettamista ja haketusta. Hakijalta edellytetään ammattipätevyyttä, aiempaa kokemusta puutavaranosturin käytöstä sekä C-ajokorttia. Lisätietoja tehtävästä antaa Markku Eskelinen numerossa 040 0952 377. Lisäksi palvelukseen haetaan tukkiauton kuljettajaa Uudenmaan seudulle määräaikaiseen tehtävään. Hakijalta edellytetään ammattipätevyyttä, aiempaa kokemusta sekä CE-ajokorttia. Lisätietoja tehtävästä antaa Anssi Korström numerossa 0400 264 360. Hakuaika kuljettajien tehtäviin päättyy 15. lokakuuta, joten kannattaa olla nopeasti yhteydessä. Metsätyö Oy hakee nykyisen toimitusjohtajan jäädessä eläkkeelle ensi keväänä yhtiölle toimitusjohtajaa johtamaan taloudellisesti hyvässä kunnossa olevaa ja menestyvää yhtiötä tulevaisuuden haasteissa.
Tehtävään haetaan tavoitteellista ja ihmisläheistä tiimin vetäjää, jolla on aikaisempaa kokemusta markkinoinnin ja myynnin johtamisesta. Asiakaslähtöisen henkilön eduksi luetaan konealan, konekaupan tai tarvikekaupan kokemus. Hakijalta arvostetaan erityisesti kokemusta metsä- ja terästoimialalta. Hakijalta edellytetään vähintään erinomaista englannin kielen suullista ja kirjallista taitoa. Ruotsin kielen taito katsotaan eduksi. Laita hakemuksesi 31.10.2024 mennessä osoitteeseen www.armstrongnext.fi. Liitä hakemukseesi ansioluettelosi ja palkkatoiveesi. Lisätietoja antavat rekrytointikonsultit Jukka-Pekka Annala puhelin 050-444-4455 ja Teemu Vuorinen puhelin 0400-610-041. Hienoa, että metsäalalla on positiivinen drive ja tarjolla on huippuhyviä työpaikkoja, joihin voit laittaa hakemusta sisään vaikka seuraavan mainostauon aikana. Huomio puutavara-autoilijat, nyt on aika laittaa kuormatilat kuntoon. Tilaa markkinoiden tilavimmat Terminator XXL-pankot tarjoushintaan pihaan toimitettuna. Pankot saatavilla kaikissa väreissä sekä nyt myös kuumasinkattuna. Soita numeroon 050-412-9024 ja nosta puunajon kannattavuus uudelle tasolle. Tervetuloa takaisin uutislähetyksen pariin. Seuraavaksi on vuorossa kuljetusalan kuulumisia. Puun ajossa on hyvä vauhti päällä ja kalustoon investoidaan. Kävimme Pohjanmaalla keskustelemassa aiheesta alan kokeneen Konkarin kanssa. Rock Islandilla on nykyään toimipiste Jalasjärvellä tässä ihan valtatie kolmosen varrella. Niin koska te olette, Mika, tämän perustanut? No joo, me tämä toimipiste laitettiin pystyyn tuossa toukokuun alussa ja siitä asti tässä on pidetty konttoria. Että sai sen kotikonttorin pois, että tää on nyt mukava, kun se on aamulla lähtien niin kuin oikeasti työpaikalle. Ja täältä sitten tartata maailmalla aina tarpeen mukaan. Että välillä ollaan päivä tuossa konttorilla ja välillä ollaan sitten muutama päivä reissun päällä. Tää on nyt jotenkin niin kuin tuonut vähän uutta piristystä tähän tekemiseen. Ja tässä on hyvä piha, niin kuin sun selän takana näkyy, niin tässä mahtuu puutavara-autojakin parkkiin, että niin tämä on ihan niin kuin toiminnallisesti toimiva paikka. On, tämä oli kyllä lopuksi ihan mukava löytö, että tähän pystyy kyllä, muun muassa SK Transsi on pari kertaa pylväskuorman kanssa pyörähtänyt tässä, että ihan hyvin pystyy tähän pihaan poikkeen, ja tämä on ihan kolmostien varressa, niin ja paljon porukkaa tästä justiin kääntyy vielä tuonne Vilippulan suuntaan, kun lähtevät, niin Niin. Tämä on silloin ihan mukavalla paikkaa. Ja tosiaan kun niin ajaa Vaasassa Tampereelle tai toisinpäin, niin vähän kääntää päätä, niin keskustan kohdalla niin Jalasjärvellä Rock Islandin mainokset näkyy tuohon pääväylälle. No joo, näin on. Vähän niin kuin tarkoituksella haettu tämmöinen. Oltaisiin vähän niin kuin pelipaikoilla tässä. Ja sitten Rock Islandin tarina, niin aika menee muuten äkkiä. Eikö siitä ole 4-5 vuotta kohta, kun sä aloitit yrittäjänä tässä nosturi- ja perävaunun ja päällirakennemyynnissä? No joo, kyllä se on yli 3 vuotta tulee nyt, että kyllä tässä vaan aika on nopeasti mennyt. Kyllä siinä nyt vähän on saatu jo käpälän jälkiä. Niin kuin. Kyllähän sitä nosturitaustaa tuli jo harjoiteltua siellä niin sanotusti entisessä elämässä ja sieltä oppia haettu tähän. Ja nyt on tosiaan omana hommana toukattu ja tämä niin kuin sillä lailla antoisaa hommaa, että näkee itse työnsä tuloksen. Ja yrittäjänä sähän oot toiminut jo onnittelut 30 vuotta. No joo, keväällä tuli täyteen 30 vuotta. Että kun 94 toukokuussa niin tuli Fiatti tontille ja lähdettiin velipojan kanssa sillä turvesuolle, niin siitähän se alkoi. Että. Ja sitten muistelin, että siellä oli matkan varrella oli mettäkoneita ja puutavara-autojakin, eli niin voi sanoa, että mettäalan yrittäjien arki on vähintään tuttu. On joo, että kyllä mullakin niin kuin suurimman osan elämästä niin mettä on niin kuin leivän pöytähän tuonut eri muodoissa. Kyllä se tärkeä laji meille suomalaisille on. Mitäs tällä hetkellä Rock Islandin, teillä on hyvin kokonaisvaltainen ajattelu tähän puutavara-autopuoleen, niin mitä tuotteita te edustatte? No me on niin kuin haettu, että meillä periaatteessa löytyy kyllä puskurista puskurihin koko ketju, että totta kai nosturit on suurimpana artikkelina Keslan Länsi-Suomen myynti ja sitten myydään Vekmanin puutavaraperävaunuja ympäri Suomen. Nyt tuli keväällä sitten yhteistyö tuon Naaran kuljetushuollon kanssa, Jyrkin kanssa sovittiin, että mä myin niin kuin lähinnä tänne Länsi-Suomeen heidän päällyrakennevarustelua, että
Meiltä saa päällyrakenteet niin teräksisenä kuin nyt tulevaisuudessa myös alumiinisena pakettina. Että semmoset meiltä löytyy. Ja totta kai sitten tässä sivussa on tehty jonkin verran tuota käytetyn kuorma-auton kauppaa ja vaihtokoneita pyöritellään totta kai, nostureita ja perävaunuja. Että kaikkea mitä porukka tarvii, niin koitetaan saada. Ja nyt sitten tuli viimeisimpänä semmoinen lisäjuttu tuohon, että meille tuli sellin voiteluaineedustus. Että niitä voidaan sitten kanssa samalla neuvotella vähän muuta kauppaa. Ja varaosia totta kai myydään, että se on koko ajan lisääntynyt varaosakauppa. Että kyllä me niin kuin myydään varaosaa nostureihin ja perävaunuihin, totta kai sitä puolta hoidetaan myös. Ja varmaan saa sitten niin pankkoa ja vaakaa ja kouraa, mitä ikinä tukkiauton tarvitsee. Joo, ja pankkoa mulla on nyt saatavilla sillä, että hiukan tehty yhteistyötä pankkopörssin kanssa tuossa, että heidän pankkoa on välitetty kanssa. Kaikkea semmoista löytyy. Ja nyt on sitten vähän muuttunut homma sillä, että tuo Teija aloitti tuossa kesäkuun alussa, niin se hoitaa nyt noita käytännön juttuja tuossa, että tilauksia ynnä muuta käsittelee. Niin nyt on saatu vähän aamukäsiäkin tähän. Pystyy enemmän taas keskittyä tuohon kenttätyöhön. Teillä oli Metkos komeosasto ja se on tullut Power Truckissa ja taisitte käydä Ruotsissa ja aktiivisesti melskannut menee messuilla. No joo, kyllä kesä meni siinä aika tiiviisti. Festarikesä. No on ollut kyllä, varsinkin tuo loppukesä, että kyllä joka viikonloppu on melkein jotain ollut. Että nyt on pikkusen kyllä pakko sanoa, että on vähän puhallettu, että on koitettu vähän jo löytää perheellekin aikaa niin kuin viikonloppuisin ja muuta. Että ja käyty vähän emännän kanssa moottoripyöräilemässä, että pakko on vähän jo jotain muutakin. Tuo kesä kyllä meni messujen kanssa melko tiiviisti. Toisella tapaa, niin kyllä ne messut on tämän homman suola, että siellä on mukava olla ja siellä näkee porukkaa ja kyllä se on niin kuin jotenkin, mä tykkään ainakin itse niistä, että kyllä ne kuuluu tähän olennaisesti. Sosiaalista tekemistä ja sitten tosiaan, niin kyllä sieltä kauppias aina vähän satoakissa. No kyllä, Metko oli varsin hyvä, että kyllä se sitten antoikin. Kyllä se oli meillä iso satsaus ja satsattiin siihen, että kyllä se oli meillä niin kuin koko kesän pääjuttu. Metkoon satsataan paukut ja kyllä se oli kova rutistus, mutta kyllä me nyt saatiin hiukan kauppaakin siellä. Ei ollut ollenkaan hukkareissu. Ihan positiivisin mieli. Täällä Jalasjärvelläkin voi sanoa, että seisoskellaan kesäkelis. Aurinko paistaa taustalla. Mutta tuossa on puut ruvennut vähän ruskaa tekemään. Niin nyt kun mennään kohti talvea, niin millä mielillä markkinat ja kauppa? Niin mitä odotuksia on tulevalta lumisesongilta? No joo, ei. Me ollaan varmaan jotenkin pikkusen vetenjakajalla tässä, että nyt hiukan seurallaan tilannetta, että mihinkä tämä lähtöä kehittyy. Koko ajan on niin kuin tarjouspyyntöjä ja kauppaa on saatu, mutta kyllä tässä hiukan porukalla varmaan pikku odottava kanta on talven suhteen, mutta kyllä mä näkisin, että kun lumi tulee maahan ja maa jäätyy, niin kyllä Suomi puuta tarvii, että kyllä siellä varmaan kalustoliikenteessä on ja sen myötä varmaan investointitarpeet tulee pysyyn. Eiköhän tässä mennä sillä volyymilla, mitä tarvitaan. Oi, ja vaikka maailmanmarkkinat heilahtelee ja tilanteet, niin Pohjanmaalla niin usko ei lopu tekemiseen. Ei, se on aina meillä ollut ja pakko olla. Ei tämä homma muuten mene eteenpäin. Eli yrittäjä hengellä mennä. No sillä, jos ei muulla. Mutta sä lähdet siitä viemään niin autoa eteenpäin, lähtee ilmeisesti vientimarkkinoille käytetty auto, niin se on kyllä mukava juttu tähän perjantaipäivälle. On joo, se pitää iltapäivän aikana saada satamahan, niin odottaa laivausta. Niin, se lähtee vielä jatkoon elämäänsä muille maille. Eli nyt lopetetaan Jalasjärveltä raportti, ettei myöhästy autolaivasta. No näin, kiitos paljon. Kiitos. Trailcon tarjoaa hyötyajoneuvojen varaosat ja tarvikkeet verkostostaan eri puolilta Suomea. Käydään tutustumassa tarkemmin Tampereen alueen myymälään. Railcon myymälä palvelee ympäri maata hyötyajoneuvoja varaosissa ja saavuttiin tänne Tampereen alueen myymälään. Morjens Petri. Terve, terve. Tervetuloa. Teillä on todella hienot tilat tässä ja aivan loistavassa paikassa. No, tähän muutettiin 2019 heinäkuussa. Siitä lähtien ollaan oltu tässä Linnakalliolla. Ja tämä on logistisesti ihan fantastinen sijainti ja sitten kun niinku tuossa taustallakin näkyy, niin pitkilläkin yhdistelmällä voi tulla osia hakea ihan ovelta. Joo, meillä mahtuu tässä pari itse yhdistelmää eteen ja tähän sivulle tietysti mahtuu ja tuonne taakse, että kyllä tällä useammalla yhdistelmällä yhtä aikaa pystyy tulemaan.
Ja Trailconilla on pitkä historia Tampereen alueella varaosissa. Trailcon aloitti varaosien myynnin Tampereella 2003. Eli yli 20 vuotta on palveltu Pirkanmaan aluetta. Yli 20 vuotta Tampereella joo, ja tämä on neljäs toimipiste Tampereen seudulla. Ja nyt tosiaan viitisen vuotta oltu tässä, ja tämä aluehan on kehittynyt koko ajan tässä, että tähän on rakennettu uusia kiinteistöjä, ja eikö tässä ole todella paljon teidän asiakaskuntaakin ihan niin kuin näköetäisyydellä? Joo, meillä on tien toisella puolella tuossa VAK esimerkiksi, ja Scania näkyy tuossa sun selän takana. Kaksi isoa asiakasta meille, ja sitten löytyy tietysti VHA ja VTA ja niin poispäin. Täällä on useita raskaan kaluston toimijoita. Ja tosiaan sitten pääosassa teidän asiakaskunnassa on nimenomaan nämä raskaan kaluston huollot ja korjaamot. Ja joo, siis ne, jotka korjaa kuorma-autoja ja peräkärryjä. Ja sitten löytyy tietenkin kuljetusliikkeitä, joilla oma halli ja korjaustoimintaa, niin heille myös tietenkin myydään osia. Siis kaikkia palvellaan, jotka on tekemissä kuorma-autoja ja peräkärryjen kanssa. Ja sitten kun teidän myymälään menee, niin sieltä saa ostaa sitten osia ja niitä saa aina heti matkaa. Täälläkin teillä on ihan kunnon varasto. Joo, meillä on kahdessa kerroksessa täällä varasto, eli osa tuotteesta tietysti pystytään heti antaa käteen, jos tarvitaan, ja osa pystytään tilaamaan sitä. Ja sitten tuosta lähtee Pirkkalan ohitustie ihan selän takaa, niin äkkiä ne osat varmaan tulee sitten Espoon isosta keskusvarastostakin, jos jotain täältä ei löydy. Joo, ja tähän on helppo tulla, eli kun se ohikulkutie menee tuossa, tänne pystyy yhdistelmälläkin ajan tosi helposti. Minkämoisella porukalla te tässä asiakkaita palvelette? Meitä on 4 henkilöä tässä myymälässä töissä. Kuinka paljon sieltä löytyy jo varaosapuolen kokemusta? No, Ilpo ja Meelis varmaan molemmilla on tuommoinen Ilpolla kohta 20 vuotta ja Meelikselläkin taitaa olla kohta yli 20 vuotta jo. Että kyllä tämä kokemusta löytyy aika paljon. Et kyllä me ollaan kaikkia pystytty hyvin palvelemaan. Ja nyt me mennään tuonne myymälään sisään katsoa, kuinka palvelu hoituu siellä. Mennään, niin. Mennään kiitos, tapaamaan Petri. Kavereita. Mennään katsoa. No niin. Tiskin takana täällä on paikalla Ilpo, niin kuinkas Pirkanmaan alueella niin varaosakauppa tällä hetkellä käy? Pirkanmaan alueella käy todella hyvin kauppa täällä. Asiakkaita käy tiskillä ja soittaa puhelimella ja sähköpostilla otetaan yhteyttä ja myös webshopilla. Ihan tulee niin kuin joka paikasta tulee kauppoja. Ja sitten siitä sun selän takaa aukeaa, niin melko hyvät varastot tavaraa. Siinä on kahdessa kerroksessa niin kyllä varaosaa komponenttia. Joo, näin on. Eli melkein aina, kun asiakas kysyy jotain, niin heti löytyy. Kyllä. Mitäs sitten nyt, kun on päästy syksyn puolelle, niin onko varaosissa mitään sellaisia sesonkituotteita, mitä kyllä, nyt kyllä, niissä näin yleensä on, kun pitää vehkeiden toimia, niin paineilmajarruihin löytyy kuivaimia tarjouksesta. Tällä hetkellä tullut tämmöinen syystarjous. Siellä on kuivaimia, työvaloja, akkuja ynnä muita tarjouksessa. Eli aina vähän sesongin mukaan tehdään vielä tarjouskampanjojakin. Kyllä. Ja sitten tosiaan, kun esimerkkinä mainitti työvalot ja te olette tietenkin kuorma-autopuolen vahva tavarantoimittaja, niin teiltähän löytyy varmaan kumminkin myös koneurakoitsijoille tuotteita. Kyllä joo, koska niissä on multivoltake, niin ne käy 12-24 volttisiin järjestelmiin, perävaunuihin ja kuorma-autoihin ja ihan mihin vaan. Ja sitten kun tähän myymälään tulee, niin voiko tästä kuka tahansa ostaa itsellensä, vaikka akselin osia, jos tarvii? Kyllä, kunhan vaan pankkikortti löytyy, niin sillä voi ostaa. Eli suoraan voi kävellä myymällä ottaa tavarat matkaan. Kyllä voi näin tehdä. Ja sitten jos ei myymälään pääse käymään, niin teillä on vielä täällä myös palvelu, millä osat löytää sitten asiakkaan pihaan, niin me käydään vielä tutustumaan siihen. Joo, ei mitään, tervetuloa. Ja Petri keräilee täällä asiakkaalle lähtevää kuormaa, niin nämä lähtee sitten pakettiautolla teillä toimitukseen. Joo, meillä on päivittäin on tätä pakettiautokuljetuksia. Että aamulla noin 9.30 lähtee ensimmäinen aamukyyti ja sitten noin 13.30 iltapäiväkyyti. Eli teillä on perusreitit tällä alueella, mitkä täette kahteen kertaa joka päivä? Joo, kahteen kertaa sitten tarvittaessa tietysti muinakin aikoina, mutta se on pääreitit on 9.30 ja 13.30. Kuinka pitkän kierroksen te teette? Se on noin parikymmentä kilometriä, että tässä Tampereen lähikunnissa. Joo, tässä löytyy asiakasta aika läheltäkin, mutta tuo on ihan loistavaa palvelua, että se on varmaan otettu ilolla vastaan. Kyllä, asiakkaat on se ollut tyytyväisiä siihen, että saavat osan sitten, kun ei tarvitse lähteä kenenkään asentajan kautta työjohtaja hakemaan niitä, että me saadaan sitten toimitettua perille. Ja sitten jos tulee oikein kiire, niin varmaan tehdään ekstra keikkoja päivällä. Joo, totta kai. Ekstra keikkoja tulee, että jos asiakas soittaa, että nyt tarvitaan, niin lähdetään viemään heti, kun saadaan osa kyytiin.
Mitäs nyt perjantai-iltapäivä, niin teillä on vielä sitten pikakeikkaa tiedossa? No tässä on vielä pikkukeikka tulee, että saadaan vielä viikonlopulle. Ne on tärkeitä juttuja, että ne hoidetaan silloin, kun asiakas ne osat tarvii. Kyllä, niin, kyllä. Niin, mutta sä pakkailet siitä auton valmiiksi. Hei, toi teidän auto muuten, se näyttää aika tuoreelle. Joo, tää tuli nyt meille noin kuukausi takaperi. Uusi peli ja tää on nyt vähän isompi kuin edellinen ja tähän me saadaan sitten tarvittaessa isompaakin tuotetta ja enemmän kerralla. Ja uusi auto turvallinen, niin siellä on kamerat ja vehkeet, niin ei tule vahinkoja. Kyllä, nimenomaan. Ei mitään, hei, mukavaa reissua niin asiakkaan luo ja osa logistiikka pelaa Trailconilla. Kyllä. Ammattilehdellä oli koeajossa tällä viikolla todella mielenkiintoinen maasturi eli täyssähköinen G-sarjan Mercedes, minkä tekniset ominaisuudet ovat aivan omalla tasollaan. Tervetuloa ammattilehden koeajan pari ja tällä viikolla meillä onkin tavallisesta poikkeava kampe, nimittäin nyt on alla kenties yksi tämän hetken automaailman ikoneista eli tämmönen G-sarjan Merso, eikä siitä ihan mikä tahansa versio, vaan täyssähköinen 580 EQ. Ja tässähän nyt on ehkä maailman ensimmäinen liukuohjattava henkilöauto. Nimittäin tässä on jokaiselle pyörälle omat sähkömoottorit ja tämähän pyörii napista vaikka paikallaan. Tässä on aika paljon kaikkea erikoista ja nyt lähdetään katsomaan vähän, että mistä oikein on kyse. Ainakin alkumetreiltä homma näyttää miellyttävältä, mutta eikö se tämmöisellä lähtöhinnaltaan 155 000 euroa autossa, niin kuulu matkan teon mukavaa ollakin. Lähdetään katsoa vähän kampettaan syvemmin. Tällä autollahan on oman painoa kuljettajan kanssa laskettu, niin sehän on melkein 3,1 tonnia, eli ei puhuta enää mistään pikkukamppeista. Tässä on myös itse asiassa Mercedes-Benzin henkilöautoihin suurimmat mahdolliset akut, eli 116 kilowattituntia on tässä käyttövaraa, ja sillä pitäisi valmistaja mukaan päästä tällä yksilöllä parhaimmillaan sen liki 470 kilometriä. No mehän lähdettiin tuosta Veho Airportista liikenteeseen täysillä akuilla, ja ollaan nyt tultu jokunen kilometri tässä näin ja nyt on, näyttää, että olisi tällä ajotyylillä semmoinen 360 kilometriä ajomatkaa vielä jäljellä. Ja sehän on kyllä varsin hyvin, kun ottaa huomioon, että tässä mennään jo täällä Keimolla portin kohdalla moottoritien nopeuksia. Mercedes-Benz on tuonut tähän uudistuneisinkin versioon paljon samoja elementtejä, mitä tässä G-sarjassa on ollut aina alusta lähtien. Yksi niistä on tietenkin tuo tikapuun runko tuolla alustan syövereissä, mutta tässä on myös perinteiset pyyhkien varret tällaiset, mitä on nähty viimeksi, no, G-sarja Mersossa. Mutta sieltä on tuotu muutakin. On tuollaiset neliskanttiset vilkut tuolla konepeli- tai lokasuojan kulmissa. Ja muotoilu on muutenkin entisellä. Sisälläkin on vähän elementtejä entisistä. Ovet menee samaan tapaa kiinni kuin aina mallin historia läpi, eli kuin kassakaapissa. Ja tässä on paljon tämmöistä sinne 80-luvun, 70-luvun loppuun liittyvää tunnelmaa, mutta oikeastaan se liittyy vaan siihen tunnelmaan. Kaikki muu on täysin uutta. Pitkälleen suoritusarvoihin ja nehän on varsin kohtuulliset, eli tämähän kiihtyy 0-100 valmista ilmoittaa mukaan alle 5 sekunnissa ja sehän on kyllä ihan tämmöiselle liki 5-metriselle rautavautolle niin aikamoinen luku. Ja se varsinkin tuntuu tässä, kun istutaan korkealla niin huimalta ja huippunopeus on rajattu 180, eli sehän ei meitä suomalaisia sinänsä ole kovinkaan vaikuttava tieto, mutta sanotaan, että tuolla Keski-Euroopassa, missä pääsee ajaa vähän lujempaa näillä autoilla, niin siellä se on jo ihan kiinnostava tieto. Toki silloin ruvetaan puhumaan jo energiankulutuksissa, niin ihan niin kuin ämpäriluokasta, niin voisi sanoa, kun puhutaan autosta. Täällä on useita eri tasoja tässä energiatalteenotossa ja meillä on tässä tämmöinen, sanotaanko voimakas, sitten on vielä ekstra voimakas ja tähän tosiaan tuntuu jo semmoiselta hyötyauton hydraulihidastimelta parhaimmillaan. Oikein kivasti toimii. Taisi olla 217 kW enimmillään toi jarrutusteho tuossa järjestelmässä. Tästä on sitten olemassa myös täysin uutena niin versiona, polttomoottori hybridiversio ja sitten löytyy se C63, mikä nyt maksaakin jo sitten yli 400 000, niin halutaan V8 polttomoottoria. Kaikille löytyy kaikki. Ja sähköautossahan on nyt tähän akkukeskustelu on ollut vaikka kuinka kauan vellannut. Tässä autossa akku on tuolla runkoaisojen välissä ja siinä on sitten akkujen suojana tuonne 26 milliä vahva komposiittilevy, mikä painaa liki 60 kiloa ja se on
oliko toi nyt, jos ei väärin muista, niin noin 50 pultilla kiitoo pohjassa. Ja valmistajan mukaan se kestää, että sä voit laittaa semmoisen, sanotaan, että se maalipyty koko sen sylinterin päälle, että auto siitä keskeltä pohjalevyä. Ja nostaa ilmaa ja laittaa vielä toisen 3 tonnin keen tuohon katolle, niin se ei taivu mihinkään. Eli nyt pitäisi sitten olla sellaista panssaria pohjassa, että tällä uskaltaa vähän ajaa heikommistakin paikoista. Ja toki, kun se on ihan, tosiaan kun se on ihan silleen, niin saadaan myös sitten aerodynamiikka hyvin. Ja tällähän pystyy sitten mukavasti liukumaan tuolla maastossa. Eli ei tarvii enää erillistä pohjapanssaria tuonne alle lainkaan. Ja mielenkiintoista tuohon tekniikkaan, jos mennään sinne moottoripuolelle, niin siellä tosiaan joka pyörälle oma sähkömoottori ja sitten tuo vaihteisto vie, missä on 2 pykälää. Ja jäykkä akseli on takana, eli Dedion-tyyppinen, eli siellä on nyt sitten pyöränkulma ei muutu, vaikka jousitus muuttuu, eli se on siellä Dedionissahan, se on siellä niin sanotusti akseli, vähän voisi sanoa kuin portaaliakselin tapainen, mutta siellä on vetoakselit sitten erillistuettuna siinä alla. Ja tässä, kun sanotaan, että on joka pyörälle oma sähkömoottori, niin ne on vielä silleen, että ne on vastakkaisille puolelle, eli saatu siellä pidempi vetoakseli pyörälle, jolloin sitten saadaan sitä vähän liikkumavaraa ja joustovaraa sille vetarille ja saadaan näin ollen tätä maastokäyttäytymistä otettua huomioon. Täysin poikkeuksellinen lähestyminen tähän autoiluun tämä uusi järjestelmä. Mutta näin tien päällä kun ajaa, niin ei tämä poikkea autosta mitenkään. Erittäin mukava ja helppo ajone ja suoraan sattuna kun tänne vielä äänetoistolaitteiston kautta kun johdetaan vähän tuollaisia normaalia autoääniä, niin eihän tässä tiedä, että ajellaan sähköauto. Tännehän saa sitten tuolta valikosta kaiken näköisiä mörinöitä ja pörinöitä, mutta nämä on nyt sitten ehkä vähän semmoinen oma juttunsa siellä, ketä niistä tykkää. Ja niitä maasto-ominaisuuksiahan me tultiin kokeilemaan tänne Kalpallinnan jylhiin maisemiin tähän Hämeenlinnan kupeeseen. Ja täällähän on nykyään muuten aika hyvät enduro- ja maastoajopaikat muutenkin. Niitähän kannattaa tuota Kalpallinnan puolelta kysellä sitten jatkoa ajatellen. Mutta ja seuraavaksi lähdetään kokeilemaan sitten näitä voimansiirtojärjestelmähieroksia tuonne mettäreitille. Ja nyt tultiin tänne sitten pois tuolta rinteestä ja katsotaan, kuin nämä Mersun uudet G-liikesarjat pelaaja. Ennen kuin lähdetään tutustumaan tuohon uuteen G-steer ja G-turn-ominaisuuteen, jotka muuten kytketään tuosta koilan napista, niin käydään vähän läpi tätä aivan edistyksellistä voimansiirtojärjestelmää vielä kerran. Eli tässä on täysin uutta ja kenties samalla tieliikennekelpoisten autojen saralla jopa ainutlaatuista toi voimansiirron toteutus 4 pyörien lähelle sijoitetulla moottorilla ja niiden yhteyteen viedyllä 2-vaihteisella vaihteistoilla. Eli jokainen sähkömoottori tuottaa nyt 108 kW huipputehoa ja ne yhteenlaskettuna saadaan valmistaja ilmoittamaan 432 kW eli vajaan 590 hevosvoiman kokonaistehoja. Samalla kaavalla vääntömomentti ilmoitetaan tuonne 1160 newtonin päälle. Ja tässä on low range, eli alennusvaihde siellä, joskin se tehdään sähköisesti, kun tämän älykkään sähkömoottorin ohjausjärjestelmä. Ja samallahan se korvaa sitten nämä G-sarille tunnusomaiset 3 kytkettävää tasaispyörästä lukkoa. Uusi järjestelmä tosiaan mahdollistaa jokaisen pyörän pyörimisnopeuden, jopa pyörimissuunnan sovittamisen nyt sitten sekunnin murtoosassa tienpinna tai maastoi tai kuljettaja ajotavan valikosta valitsemaan ohjelman mukaisesti. Eli käytännössähän tämä nyt saadaan sitten vähän niin kuin liukuohjattu kone, niin toinen puoli pyörimään eteenpäin ja toinen taaksepäin, ja silloin saadaan toi toisesta napista saatava G-turn, mitä mennään katsoa kohta, mutta sitä ne käydään tämä G-steering läpi. Ja tämä G-steerihän on enkin aika mielenkiintoinen paketti. Se tosiaan toimii tuosta Kojelan napista, valitaan toi low range päälle, eli niin sanottu hidas maastoajo, ja sen jälkeen valitaan toi G-steer-nappi tuosta vasemmalta pohjaa, ja sitten tämä toimii alle 25 kilometrin tuntinopeudessa ja lyö sisempää pyörää lukkoon, vähän niin kuin traktoriohjauksesta voitaisiin puhua, ja kääntyy vähän niin kuin pullonkorki ympäri koko auto. Ja tuossa kollega, kun tätä paineli menemään täällä metikössä, niin en annut loppua tullakaan, mutta hauskaahan tuo, kun itsekin kävi kokeilemaan, ja sitä oikeastaan ymmärräkään niin kuin itse ratin takana sitä koittaa. Ja seuraavaksi lähdetään sitten katsomaan tätä uutta G-turnia. Sehän toimii sitten tasamaastossa hiekkaa tai lunta alla ja saa siinä nyt olla 3 astetta epätasaisuuttakin, mutta eli sieltä painetaan Kojelada napista oikealta puolelta nappipohjaa, ratin takaa vipu ja sitten ratista kiinni ja hanaa. Ja näin on vedetty 360 näppärästi. Jos puhutaan
sähkönkulutuksesta, niin tämähän nyt ei tietenkään mikään ihan perheauto, jos ei painoltaan ja kooltaan niin, ja fyysisiltä ominaisuuksiltaan, mutta ei myöskään kulutukseltaan. Eli tämähän menee sinne tämmöisellä moottoritien sekalaisella ajolla, niin puhutaan siellä reilun 30, tässä on jopa 35 kilowattituntia per 100 kilometriä ollut tämä meidän kulutus. Ja semmoinen on lukema, mihin tässä täytyy nyt sitten tämän kanssa niin sanotusti totutella, mutta toisaalta niin tässä kun on 200 kilowatin virta teholla ottaa virtaa vastaan, niin kyllähän tämä sitten jo puolessa tunnissa latailee kolmessa vartissa niin täyteenkin tuollaisella asemalla. Mutta kyllä me ollaan nyt aika tyytyväisiä tähän pakettiin ja ehkä on hyvä puhua myös takatiloista. Tuollahan meillä on varsin kivat istuinpaikat ja itse asiassa tässä on vähän jätetty sitä vanhaa tyyliä, eli tässä on korkea istuma-asento tuossa ja polvikulma on miellyttävä istuimet on hyvät, että tässä nyt on myös takana kiva istua. Mä en tiedä, ehkä se sittenkin menee, että rahalla saa ja hevosella pääsee, eli tässä nyt alkaa vähän monet asiat puhumaan puolesta. Toki onhan Mersun mallistossa muutakin herkkua tarjolla, mutta tää nyt on yksi tällainen, missä on vähän perinteitä. On saranat ulkopuolella omissa ja vähän kulmikkuutta. Uutena ominaisuutena nyt tähän oikeaan aerodynamiikkaan laitettu tommonen lippa tuohon tuulilasin päälle tai semmonen spoileri siihen vesikouruun, että täällä on vähän niinku pohdittu näitä asioita ja perinteiset ovenkahvat paine, peukalopainet oli lukolla ja ynnä muuta, että monta asiaa on nyt tämmöstä perinteitä, mutta sitten kun mennään katselemaan tonne luukkujen alle ja tekniikkapuolelle, niin siellä onkin jotain aivan erinomaista. Käyttöjärjestelmässä täällä on kaikki mahdolliset herkut, mitä nyt tän tämmöiseen autoon tällä hetkellä on Mercedesellä tarjolla, eli kaikki adaptiiviset järjestelmät, avustimet, mitä vaan, parkkiavustinta, ja täällä on sitten löytyy näitä maastotiloja ja muita saa valita. Täällä on erilaisia ajotiloja, sitten voidaan valita tuolta ajotilaan sopivaksi. Nyt pantiin vähän sporttia silmään tuosta, ja täällä on sitten muita. Mennään tuonne maastoajoon, lyödään hidaspuolin, niin se vetää automaattisesti tuo trail-osastoa kehiin. Nyt on ajeltu päivä tässä, puoli päivää, ja vielä on 45% akkuun jäljellä. Tässä oli meidän tämän viikon koeaja jo. Varmaan puolet tämän auton hienoksista ja ominaisuuksista jäi kertomatta. Sen verran ymmärkäisenä tässä oltiin tämän uuden hienon edistyksellisen tekniikan edessä. Mutta katsotaan ensi viikolla, jos saataisiin sitten jotain vähän perinteisempää kampetta alle. Ja ollaan taas ehkä sitten pykälää viisaampia, mutta ensi viikkoon. Ihan magea maasturi tuo G-sarjalainen ja hyvä osoitus siitä, että sähkö todellakin mullistaa autoilun teknologiaa. Nyt käydään mainostauolla, nähdään pian! Huomio puutavara-autoilijat, nyt on aika laittaa kuormatilat kuntoon. Tilaa markkinoiden tilavimmat Terminator XXL-pankot tarjoushintaan pihaan toimitettuna. Pankot saatavilla kaikissa väreissä sekä nyt myös kuumasinkattuna. Soita numeroon 050-412-9024 ja nosta puunajon kannattavuus uudelle tasolle. Moi taas täältä uutistudiosta. Nyt on vuorossa maanrakennusalan kuulumisia. Kiviainesten toimitus on hyvä indikaattori rakentamisen suhdanteille. Kävimme Lohjalla katsomassa liikkuuko kivi sillä suunnalla. Vaikka rakentamisessa on omat haasteensa, niin kiviaineksia liikkuu yllättävänkin paljon. Me saavuttiin Lohjalle Göran Hagelberg Oy:n kiviainesalueelle, missä operoinnista vastaa Fieder Group. Täällä on ihan täys tohina käynnissä, eli kiviainesta syntyy murska yksiköllä ihan huiman kovaa tahtia. Ja Fiederillä on täällä syöttökoneena Komatsun HP365LC hybridimalli, mistä kuljettajat antoi tos ihan mukavaa palautetta. Erittäin hyvästä polttoainetaloudellisuudesta. Kone on tosi tarkka, nopea ja ihan selkeät edut tulee murskan syöttöön tuosta hybridijärjestelmästä. Ja altakanto hoituu tehokkaasti Komatsun VA475 pyöräkuormaajalla. Joten paketti on kasas ja kiviainesta syntyy, et ei muuta kuin rakentamaan. Viikko sitten järjestetyillä Stadin mörinöillä tehtiin mukavasti konekauppaa ja joskus koneita myydään kerralla kaksinkin kappalein. Stadin mörinöillä täällä kätellään kraamerikauppoja, niin Mikke, mihin ostit uuden 8085? Tulee noihin talvikunnossapitotöihin. Ja mihin päin Suomeen? Tuonne Töölöön Helsinkiin.
Eli kun ollaan Klaukkalas ja Stadin mörinöillä, niin sä oikeasti ostit ihan niin kuin Stadin koneen. Kyllä, juuri näin. Että ei mene mikään maaseudulle. Ei mene maaseudulle, kyllä ollaan tuolla ihan meren lähistöllä. Minkäsmoisia hommia tuolla Arctic Powerilla tullaan tekemään? Aurasiehekotushommia pääsääntöisesti. Onko sulla ollut kraamereita aiemmin? Meillä on 2 kraameria, joo. Tää on nyt 3. Mutta sulla on vauhdikas juniori mukana, niin onko se yhtään konemiehiä? Kyllä se on, joo. Malttamattomana täällä. Nyt pitäisi päästä jo johonkin hyttiin taas. Kraamerilla. Kyllä. Ja koppa teki täällä miehen työ jälleen, niin joo. Pamautti kaupan. Kahden koneen kauppa tuli. Niin tuli isälle ja pojalle. Isälle laittiin kraamereja ja pojalle laittiin vakkeria. Vakkeri on vielä luovuttamatta, mutta kyllä me siitäkin kättelykuvat tehdään, vai mitä? Eli tosiaan 2 konetta täältä haettiin. Ja kuinka sitten nyt alkaa kohta niin kiireisin sesonkin, kun tulee lunta niin, taivaalta? Kyllä tässä vielä varmaan kuukausi pari tehdään sitten noita maanrakennushommia. Niin, että nekin on käynnissä vielä. Kyllä. Mutta ei mitään, onnittelut isälle ja pojalle ja vähän fobballekin. Kiitos. No niin, ja sitten koneen luovutus hommissa. Oho, mites sanotaan? Kiitos. Hyvä. Vastuullis se konekauppa. Oi, kiitoksia. Työkoneiden pinnoitus pitää maalipinnan erinomaisena vuosikausia. Maa- ja viherrakennus Rämö pinnoittaa kaikki uudet koneensa, ja kun vanhasta kalustosta luovutaan, kaupat hoitaa maatari. Me saavuttiin Hämeenlinnaan ja Iittalaan, ja meillä on maa- ja viherrakennus Rämöltä Jari Rämö. Morjes Jari. Terve, terve. Sä oot tuttu mies meille, me ollaan nähty jo tuolla Mäntsälän suunnalla, vai missä me nähtiin? Joo, Orimattilassa nähtiin, olisiko tästä nyt 3 vuotta aikaa jo. Te teette maanrakennustyötä monipuolisia, ja yksi on nämä huoltoasemien korjaus- ja uudistustyöt. Joo, että me ollaan nyt huoltoasemissa oltu jo reilu 20 vuotta maanrakennuksen osalta mukana ja tehdään erilaisia isoja ja pieniä kohteita ympäri lähes koko Suomen, että yritetään vähän rajoittaa tuonne Kokkola-Iisalmi-akselin alapuolelle. Mites konekanta tänä päivänä? Vähän on uutta konetta, mitä viimeksi nähtiin taustalla. Joo, että konekanta on vähän uudistunut, että pikkusen on nyt sitten muutettu ja vähän vähennettykin, mutta kompensoitu konemäärä semmoista pystyy vähän tekemään pieniä hommia ja isoja hommia. Se asia, millä viimeksi tehtiin juttua, oli koneiden pinnotus. Ja onko tässä taustalla olevassa vakkerissa, niin onko siihen lyöt myös pinnotusta? Joo, kyllä se on pinnotettu ja meillä on kaikki, mikä uutena tulee meille, niin kaikki pinnotetaan. Ja ne on ihan ehdoton, että en enää konetta ilman pinnotusta tai suuren osta. Mikä on sen vahvuus? Sen vahvuus on pesuhelppous ja se, että se pysyy kuin uutena se väri. Ja nytkin katsotaan konetta tuossa, niin ei siellä öljyä hirveästi näy missään tyvissä eikä missään, mitä normaalisti joo, näkyy. Joo, ja se on se pesuhelppous on, että se on todella mukava. Ja tässäkin on nyt jo sitten 6 vuotta ollut pinnotus, ja edelleen se näyttää noin hyvältä se kone. Ja kun äsken tosiaan puhuttiin sitä pinnotuksesta, niin tarkistettiin tuossa, että 2021 elokuussa käytiin katsomassa tätä konetta. Joo. Siinä oli jo jonkun aikaa silloin ollut tämä pinnotus. Joo, se oli silloin ollut jo pari vuotta, ja nyt siitä on sitten jo 3 vuotta enemmän, että et tässä näkyy, kuinka hyvin pinnoite säilyttää väriä ja pitää tuon pinnan kunnossa. No kone tosiaan on ollut siitä jo 3 vuotta senkin jälkeen töissä ja tämä on niinku täysin uusi tämä pinta. Niin ehdottomasti järkevä sijoitus on tämä pinnotus, kun konetta lähtee hankkimaan, niin se ei ole iso enää suhteessa konehintaan. Ei ole ja ehdottoman tärkeää, että se pitää tuon värin, että se ei haalistu niinku ollenkaan. Niin kuin tässäkin Hyundai nyt näkee, että tämä on ihan niinku uusi maalipinnaltaan ja se pesuhelppous on ihan älyttömän niinku hyvä. Ja tässäkin kone saa auringossa seistä, niin ei aurinkokaan siihen väliin. Ei vaikuta mitään ja eikä pala rasva kiinni, että lähtee helposti pesu. Jos mennään tuohon konekalustopuoleen, niin teillä on yksi yhteistyökumppani, jonka kanssa te olette tehnyt konekauppaa, on Maatori. Joo, kyllä. Me ollaan Kähri Mika tunnettu pitkään ja nyt oli tänä vuonna sitten semmoinen tilanne, että haluttiin vähän pienentää ja realisoida koneita pois, kun koneita oli kertynyt vähän liikaa. Ja heti napattiin sitten Maatorille yhteys ja lähdettiin hoitaa asiaa sen kautta. Mitenkä se homma toimi? Homma toimi tosi hienosti, että soitin Mikalle ja Mika delegoi siitä Tannerin Juhalle homman ja Juha soitti samana päivänä ja kävi kuvaamassa koneet, sitten sovittiin päivä ja siitä lähti myyntityö sitten eteenpäin. No se, mikä katsoja varmasti kiinnostaa, niin minkälaisella aikataululla koneet lähti liikenteeseen niin kuin teidän näkökulmasta? No lähti hyvällä aikataululla, että me oletettiin, että kestää hetken aikaa niin kuin se kestikin, mutta meni siinä aikataulussa oikeastaan jopa tämä pyöräkone, mikä nyt sitten myytiin pois, mikä vielä on kotona, mutta lähtee niin nopeammin kuin ajateltiin itse. Kun ajattelee teidän niin kuin myyjän näkökulmasta, niin mitkä on Maatorin vahvuudet siinä? No kyllähän se vahvuus on siellä, että sieltä löytyy ammattitaito, osaaminen. He pystyvät hoitamaan rahoituksen sille ja he hoitaa kaiken paperin. Että se oli kyllä todella niin kuin helppo tällä myynnin kannalta. Se rahoitus on varmaan tänä päivänä se tärkeä juttu, koska usein näitä ostetaan myös niin kuin
yksityisten välillä tehdään sitä kauppaa, niin silloin se rahoituksen saaminen, jos sitä lähtee itse myymään, niin siinä on aika kova haaste. Joo, kyllä mä näkisin tänä päivänä, että kyllä se, että jos mä olisin itse lähtenyt myymään, niin se olisi kaatunut siihen rahoitusongelmaan ja siihen paperisoviin, mitä olisi täytyy tehdä sen kanssa, että se olisi vaatinut liikaa ehkä aikaa. Ja tämä palvelu, mitä Maattori tekee, välityspalvelu, niin se on ihan järkevä siinäkin mielessä, että te pystytte sillä justiin poistamaan kalustoa, mikä on ylimääräisenä, ja sitten sillä rahalla, mitä siitä tulee, niin hankkimaan uutta. Kyllä, kyllä, juuri näin. Ja heillä on paljon koneita, yli 1000 nytkin siellä rivissä, että sieltä löytyy semmoinen, minkä haluaa, jos haluaa ostaa käytetty tai kohtuu uusiakin koneita, niin muuta kuin soitto sinne päin sitten. Ja varmaan, jos on joku erityiskone tarve, niin kyllähän ne kaivaa sillä sen koneen. Kyllä, kyllä kaivaa, ja muuta kuin se on niin helppoa. Sieltä löytyy henkilöitä ja soittaa sinne, ja erittäin pätevä ammattitaitoinen henkilökunta, homma pelaa hienosti. Nyt tosiaan, kun sä oot muutaman koneen myynyt, niin onko tullut paljon selaituja sivuja, että onko tullut ostohalukkuutta koneisiin? No ei nyt vielä, että nyt tehdään tämä kausi loppuun ja sitten katsotaan, mitä ensi vuosi investoidaan sen mukaan sitten. Me kiitetään haastattelussa ja toivotaan hyvää loppuvuotta. Hyvä, kiitoksia. Hienoa, että konekauppa käy ja tulevaisuuteen investoidaan. Otetaan tähän väliin mainostauko ennen kuin siirrytään mielenkiintoiseen messutapahtumaan. Tällä viikolla järjestetty alihankintamessu on Pohjoismaiden suurin ja johtava teollisuustapahtuma. Vuosittain järjestettävät messut kokoavat todella suuren määrän teollisuuden ammattilaisia Tampereelle. Tapahtuma tarjoaa 3 päivässä ainutlaatuisen läpileikkauksen toimialan näkymistä sekä alan tulevaisuudesta. Alan ykköstapahtumassa kohtaavat teollisuuden yritykset, asiantuntijat ja päättäjät. Seuraavassa raporttia alihankintamessuilta, olkaa hyvä! Tervetuloa Tampereelle ja Tampereen messuhallille. Moni muistaa paikan tuttavallisemmin Pirkkahallin. Täällä on lokakuun alussa on jälleen suurtapahtuma alihankintamessut 2024, joka kerää paikalle hurjan määrän näyttelijästä ja tänäkin vuonna yli 1000 osastoa ja näyttelyvieraita tulee paikalle huikea määrä. Alihankintamessut kerää kasaan teollisuuden eri toimijat ja palveluntarjoajat ja vuodesta 1988 on messua järjestetty, joten pitkät on perinteet. Mehän lähdetään katsoa, mitä täältä löytyisi meille ja löytyykö ketään tuttuja. Lähden meidän matkaan. Nyt tosiaan ensimmäisiä tunteja. Mennään tämän vuoden 3 päivässä tapahtumasta. Ja niin kuin näkyy, niin täällä on väkeä kyllä ihan järjetön määrä. Ja porukka on löytänyt paikalle hyvin ajoissa. Siellä missä tapahtuu ja kauppaa tehdään, siellä on myös Fluikonnekto. Morjes Kimmo. Moro moro. Te olette alihankintamessuilla tuttu kävijä. Muistatko yhtään kauan, kun te olette täällä ollut, montako vuotta putkeen? Kyllä sanoisin, että yli 10 vuotta nyt tulee jo täyteen. Et kuitenkin on se, missä oikeasti asiakas kohtaa, niin hyvä messu meille. Nyt ollaan ensimmäistä päivää ja oikeastaan ensimmäisiä tunteja, niin täällä on hirveä ryysis päällä. Kyllä pitää paikkaansa, että heti aamusta kun 9 aukesi, niin kyllä niin kuin asiakkaita on tullut ja hyvin on väkeä liikkeellä. Tämä on teollisuuden messu pääosin ja alihankintamessu, niin mitä kaikkea tuotteita teillä on sinne? Sylinteripuolta ja Jyväskylästä löytyy vähän kaikenlaista. Kyllä, että me ollaan tietysti maahantuoja, mutta meillä on myös omaa tuotantoa. Eli tehdään erikoisliittymiä Jyväskylässä konepajassa teräksestä ja haponkestävästä teräksestä. Meillä löytyy letkuasennelmatuotantoa, putkituotantoa ja myöskin vesihydrauliikkaa, mikä sitten erikoissovelluksia on erittäin hyvä. Eli täyden palvelun talo siinä mielessä. Ja kyllä, kyllä. Mitenkä sä näet tämän alihankintamessun niin kuin kaupallisuuden? Se on varmaan aika huipussa. Kyllä, pitää paikkaansa. Täällä kyllä niin kuin, kohdataan vanhoja asiakkaita, mutta myös niitä uusia liidejä tulee. Että erittäin hyvä ja tämä Tampereen sijainti toimii kyllä erittäin hyvin. Ja Fluikonnektohan on vahva myös kotimaisessa OEM-puolessa, niin tämä on varmaan hyvä niin kuin näkyvyyspaikka senkin takia. Kyllä, ja tietysti nyt nykyään ollaan paljon tuolla etänä ja
ja Teamseissä, niin tämä on hyvä kohtaamispaikka, että nähdään kasvotusta, että hyvä paikka kohdata. Ja toivotetaan teille hyviä messuja ja nähdään taas seuraavilla. Joo, kiitos teille myös. Näin siis FluiConnectolla ja nyt me lähdetään katselemaan tänne, mitä muuta löytyy. Löytyisikö täällä esimerkiksi vaikka rahoituspalveluihin jotain ratkaisuja, niin rahoitukset on tärkeässä roolissa, totta kai myös teollisuuspuolella, ja niitä tarjoaa Norion Bank. Morjens Jani ja Ari. Terve. Jani, kerropa vähän meille, mikä on Norion Bank? No, Norion Bank on entinen Collector Bank. Ollaan ruotsalainen pankki, pääpaikka Göteborgissa, listattuna Tukholman pörssissä. Tase noin 4,5 miljardia ja toimitaan Suomessa, Ruotsissa ja Norjassa. Minkälaisia rahoituspalveluita tarjoatte? Yrityslainoja, rahoituslimittejä, myyntisaatavaa rahoitusta. Ja Norion Bank on nimenomaan nimensä mukaisesti pankki? Pankki. Meillä on pankkitoimilupa Ruotsissa ja Ruotsin pankkitoimiviranomainen seuraa meitä. Nyt kun ollaan täällä alihankintamessuilla, niin mikä olisi sellainen tyypillinen teidän asiakas täällä? No, se on tämmöinen keskisuuri tai useita miljoonia vaihtava yritys, ja joka myy, laskuttaa, sanotaan näin, että positiivisella kassavirralla ja tekee tulosta, niin semmoisen kanssa me toimitaan ja ollaan niin kuin myyntisaatavan rahoituksella, käyttöpääoman rahoituksella, investointien rahoituksella mukana. Eli me ollaan hyvin monessa eri hankkeessa, että me teemme räytä myös yrityskaupoissa. Ja yritykset investoi paljon, vaikka totta kai aika on vähän haastava, mutta ylöspäin ollaan menossa, niin te olette hyvä tuki siinä. Joo, meillä on sillain, että me katsotaan aika paljon asiakkaan tulevaisuuden ennusteita ja tulevan kassavirtoja ja perustetaan meidän riskiarviot niihin. Ja nyt näyttäisi siltä, että ensi vuosi on jo paljon parempaa, mä suuntaan menossa, korot laskee, uskon, että tämä on hyvä hetki miettiä investointeja ja miettiä tulevia hankkeita. Ja se yksi, mikä vahvuus Norion Bankilla on, niin teillä keskustellaan henkilöiden kanssa, ei välttämättä robotin kanssa. Joo, meillä on aina henkilöt siinä edessä, että niin kuin tässä Ari ja minä, niin me olemme niitä asiakasvastuullisia, jotka ihan alusta loppuun asti hoitaa ja senkin jälkeen vielä, niin ollaan niin kuin aina yhteydessä, että meillä on aina nopeasti tavoitettavissa. Ja kun vähän puhuttiin tulevaisuuden näkymistä, niin alihankintamessut ollaan ensimmäistä päivää, muutamia tunteja menty, niin täällä on aika hyvä pöhinä ollut päällä. Kyllä, täytyy sanoa, ja täällä on nyt ollaan, kun me nyt kolmatta kertaa tässä, niin tietää jo vähän, että täällä on paljon tuttuja ja yrityksiä ja näitä, ja kun alkaa meidän yrityksen tuotemerkki näkyy tässä, niin on selkeästi hyviä keskusteluja varmasti syntymässä tässä, ja saadaan hyviä verkostoja. Ja Sari. Morjens, morjens. Te tosiaan tarjotte rahoituspalvelut monissa eri muodossa, niin jos otetaan esimerkiksi laskurahoituksesta, niin minkälainen homma siellä on teidän osalta? No, laskurahoitushan on yritykselle, erityisesti kasvuyritykselle, paras mahdollinen rahoitusinstrumentti. Ja se on nimenomaan kasvuun sitä polttoainetta. Ja se on ehkä, mä näen, että meille se suurin tässä tilanteessa, kun aletaan investoimaan, volyymit kasvaa, käyttöpääomatarpeet kasvaa yrityksellä. Tämä on se paras tapa, millä me voidaan vapauttaa sitä käyttöpääomaa yritysten omaa käyttöön. Ja nykypäivänä varsinkin niin teollisuuspuolella ja rakennuspuolella, kuljetuspuolella, joka puolella rupeaa olemaan vähän niin, että noi maksuajat isoilla yrityksillä on aika pitkiä, niin se luo omanlaisen haasteen kassaan myös pienille yrityksille. Joo, kyllä se näin on, että se tulee ylhäältä alaspäin se paine. Näin toki aina ollut, mutta vuosi vuodelta tuntuu, että se paine kasvaa, ja tässä me ehkä pystytään sitten tuomaan apua, että yrityksen ei välttämättä tarvi kärvistellä siinä, tai se pystyy löytämään keinot, millä se pärjää tässä muuttuvassa maailmassa. Ja tosiaan täällä on teemana on tekoäly, niin näkyykö se mitenkään teidän toiminnassa tai asiakaskunnassa? No, sekä että, joo. Et kyllä meillä koko ajan tekoälyn käyttö kasvaa niin kuin pankin sisällä, mutta kyllä se on selvä asia, että se on näkymää asiakaskunnassa ja se muuttaa. Ja tämä on mielenkiintoista päästä kuulemaan näitä esityksiä, mitä täällä messuilla esimerkiksi on aiheeseen liittyen. Täällä tosiaan on teollisuus pääteemana. Meillä hyviä uutisia lähetyksessä. Meidän suurin asiakaskunta tulee tuolta kuljetus-, maanrakennus-, metsäalapuolelta, niin ehdottomasti ihan varmasti Norion Bank hakee asiakkaita myös sieltä puolelta. Kyllä, meillä ei ole sen kummemmin toimialojen suhteen rajoituksia. Nämä toimialat on erityisesti nyt, kun esimerkiksi rakennusala on ollut isossa kuopassa, kasvu alkaa, se on ihan selvä, mikä se vauhti on, jää nähtäväksi, mutta että
myös tätä toimialaa. Ja sitten kun kasvu alkaa, niin siellä tarvitaan pönkää myös rahoitusten puolelta. Juuri näin. Me toivotetaan teille hyviä messuja ja kiitoksia haastattelussa. Ja silloin kun on rahoitukselle tarvetta, niin ehdottomasti yhteyttä Norion Pankkiin. Kiitos. Tekoälyllä tuottavuutta on tämän vuoden messujen pääteemana. Ja täällä on lava, jossa aiheesta luennoidaan jatkuvalla syötöllä ja hyvin kerää seuraajia. Ja tekoäly on sitä tulevaisuutta niin teollisuuspuolella kuin muun muassa näissä meidän video- ja kuva- ja lehtituotannossa. Tekoäly tulee kovaa vauhtia kehittyy, niin niistä uusista tuulista puhutaan täällä tämän vuoden alihankintamessuilla. Meillä on hyviä uutisia Tampereella. Täällä tehdään kauppaa, mutta täällä on tehty myös yrityskauppaa. Top-osa on tänä päivänä kaupan myötä osa Nomo-konsernia. Meillä on Henrik haastattelussa. Hello Henrik. Hello. You have been doing some business today with Top-osa. Yes, we have. Actually today we closed the acquisition of Top-osa. From today they are becoming part of the Nomo Group. Can you tell me a little bit about Nomo Group? Absolutely. So Nomo, we are really a Nordic specialist distributor within bearings, power transmission components, seals, and also related services. So we are in total in 18 locations across 5 countries in the Nordics. How does Top-osa stand in your team? Well, we have had cooperation with Top-osa for many, many years, and I'm very happy to welcome them to become part of our team now. And really, I think this is going to bring a lot of value to our customers, both for OEM and for aftermarket across the Nordics. Top-osa has a good markets in Finland. Do you think you can grow it up more? Absolutely. I mean the position that Top-osa has already built in Finland is of course very solid, but I'm sure it can grow even more. But where I really see an opportunity is to bring all the knowledge that we have here in Top-osa and provide it to all of our customers across the Nordics. And there is a lot of knowledge here. There is a lot of knowledge here. I mean, really, business is about people, and the people here in Top-osa is the main reason why we chose to make this deal. Logo is almost the same, but the colors are a little different now. Exactly, and we're not planning to break something that's working. So really, for Top-osa, for the team here, for the customers, it's business as usual. And then step by step, we will bring the knowledge and the capability of this business to the value for all of Nomo Group. And Top-osa is not only company you own in Finland. No. So we have made several acquisitions here in Finland over the years. We re-established in the Finnish market in 2008. And since then, this is actually our fifth acquisition that we make here in Finland. And in sealing parts, Top-osa will be even stronger in future. Absolutely, they will. Thank you very much, Henrik. Thank you. Kai paikalla, kun messuja järjestetään, niin on aina Vihuritekninen kauppa. Pulkkisen Jani, morjes. Terve, terve. Vihuritekninen kauppa tekee laajalla alalla kaikenlaista, niin mitä teillä on tänne teollisuuspuolelle? Meillä on konepajoille tässä nyt esittelyssä Vasaken työstökoneet, niihin liittyvät uusimmat ohjausjärjestelmät ja sitten uusia tuotteita sekä tietysti sit koneisiin liittyviä jälkimarkkinointipalveluita, kuten koulutuspalveluita, huoltopalveluita. Ja Vihurihan on kattava palvelun talo, eli teiltä löytyy nämä kaikki. Kyllä, ja vahva panos on ollut nimenomaan tuohon palvelupuolen kasvattamiseen viime vuosina, mistä opetuksella toimeen huollon resurssien tuplaaminen muutaman viime vuoden aikana sekä uusien palvelutuotteiden tuotteista. Jos puhutaan Masakista vähän, niin kerropa vähän minkälainen merkki ja tuote se on. Joo, eli nimihän tulee Yamasaki perheen sukunimestä. Reilu 100 vuotta historiaa, maailman johtavia työstökonevalmistajia, kattava valikoima lastuavia työstökoneita sekä sitten levypuolelle lanseerattavia. Minkälainen konekanta teillä on Suomessa, Masakki? No, meillä viime vuonna päästiin toimittamaan 1000 meidän Masakki CNC-kone Suomeen, eli semmoinen reilun 1000 konekanta löytyy Suomen konepajoilta. Ja niin kuin seinällä lukee, niin 30 vuotta on ollut yhteistyötä, niin se 1000 konetta, niin se on aika hyvää tahtia, sitä laitetaan tavaraa maailmalle. No joo, kyllä se on ihan hyvin paikkansa Suomen konepajoista löytänyt, että hyvin on vastannut suomalaisen konepajateollisuuden tarpeeseen.
Ja niin kuin sanoit, nuo jälkipalvelut ja huollot sun muut, niin ne on loppujen lopuksi tärkeä juttu, että ne varmaan myy sitten sen toisen koneen, kun homma pelaa. No juuri näin, että vanha klisee meillä on, että myy ensimmäisen koneen ja huolto- ja jälkimarkkinointi kaikki seuraa. Erittäin tärkeä, koska koneiden elinkaaret on kymmeniä vuosia, niin tämä on tosi tärkeä. Minkälainen tuntuma nyt tähän alihankintamessuun olla ensimmäistä päivää ja mun mielestä aika hyvin on porukkaa liikkeellä? No joo, kohtuu hyvin on porukkaa liikkeellä ja sanotaan hiukan tuommoisen vaisuman jakson jälkeen niin tuntuu, että monella asiakkaalla on kumminkin valonpilkahduksia horisontissa ja saaneet uusia töitä ja tilauksia ja toisaalta mediassakin on ollut noita esimerkiksi Valmetilla historian suuri tilaus, niin kyllä se sieltä alkaa elämä voittamaan. Eli täällä kaikilla rupeaa vähän niin sanotusti menohaluja olemaan, että kohta ruvetaan painaa ihan tosissaan. No näin on vahva usko ja tietysti hyvä myös, että tuo yleinen korkokanta alkaa tuossa laskemaan, että ne on kaikki semmoisia investointeja niin kuin kiihdyttäviä elementtejä. Me kiitetään haastattelusta ja toivotetaan hyviä messuja ja hyvää loppuvuotta. Kiitos oikein paljon. Alihankintamessujen pääportilla paalupaikalla on Mitsubishi Trukit, niin morjens Joonas. Morjesta Janne. Ja hei, nyt kun ollaan täällä sanotaanko suomalaisen teollisuuden ja valmistuksen ytimessä alihankinna, niin eikö Mitsubishi Truki valmisteta myös Suomessa? Kyllä, joo. Meillä on tuotekehitys, valmistus ja koko maan kattava myynti- ja huolto-organisaatio saman katon alta. Eli vaikka nimi viittaa tuonne nousevan auringon maahan, mutta se on ilmeisesti järvenpää se nousevan auringon maa tällä hetkellä. Kyllä, kyllä. Siellä ollaan, missä ennenkin ollaan oltu, Jampalta. Kuinka sitten alihankinta? Trukki, varastologistiikka toimijalle, niin minkä monen tämä on tapahtunut? Tähän on aivan otollinen meille, että täällä näkee nykyisiä asiakkaita ja mahdollisia tulevia uusia asiakkaita kanssa. Että kyllä tässä on huikea potentiaali ja tämäkin on meille se vuoden päätapahtunut yrityksellä. Te olette aika usein ollut tässä pääovella? Vuosittain pääsääntöisesti kyllä joo. Että. Mitä sitten tällä hetkellä, kun tästä menee tuotantoalan ja muita varastopuolen ammattilaisia ohi, niin mistä täällä on juteltu? Aika paljon se on näistä koneiden hyödyn tuottamisesta ja sitten muutenkin tästä, että melkein kaikille on tullut se uutena asiana, että tehdään Suomessa vielä rukkeja. Kyllähän toi Mitsubishi meidän asioittaa tänään, niin tuolla Japanissa istuu, mutta se, että se suomalaisuus tuntuu ja se korostui, näin aikoina sen arvostus on todella korkea alueella. Ja trukit on vähän sellaisia laitteita, että ne ostetaan muuten aina hyötykäyttöön. Että aika harva ostaa huviksi ja trukki. Kyllä, kyllä joo. Juuri näin. Mitäs sitten aina puhutaan markkinoista, niin onko kukaan viisas koskaan laskenut, niin montako trukkiä Suomesta löytyy? En tarkkaan tiedä, mutta kyllä mä sanoisin, että 10 ja 20 000 väliin vähintään. Ja sitten kun lasketaan kaikki, niin haarukkavaunut muuta, niin sittenhän lähtee jo satoihin tuhansiin varmaan. Kyllä. Kuinka sitten teillä on kumminkin täällä, niin teidän asiantuntijoiden lisäksi, niin teillä on huipputuotteita, niin käydäänkö katsoa vähän, mitkä on sellaisia kehityksen keihäkärkiä tällä mennään hetkellä? Mennään käymään. Eli tosiaan tässä etualalla meillä on nelipyöräinen sähkövastapainotrukki, täysin Suomessa tehty, valmistettu, kehitetty meidän asiakkaiden kanssa yhdessä. Tämä malli on 2000 kiloa nostava, täys ulkokone ja täys sähkö. Eli se on se sähkö on tietenkin ollut rukeissa jo aika kauan, niin kuin kyllä. Ehkä tällä hetkellä tämän kokoluokan varmaan ihan ykkösvaihtoehto. On ehdottomasti ja kaikki meidän tuotekehityksen vastapainokone, mitä on Järvenpäässä esimerkiksi tehty, niin kaikki on voittanut alan arvostetumman retropalkinnon. Just eli siellä ollaan ihan kehityksen kärjessä tietenkin näissä ja tämän kokoluokan trukit, niin nämähän on voi sanoa yleistrukkeja silti, että näille löytyy käyttökohteita melkein joka kylästä useampi. Kyllä. Nämä on suunniteltu ihan säässä kuin säässä menemään ja sisään ulkokäyttöön. Onko niin sitten, niin näistä löytyy eri versioita ja malleja, eri kokoluokkia? Kyllä. Ja sitä puhaksekin hypätään tänne päin katsottuna meidän uusinta luomusta. Eli aina on messulla jotain uutta. Eli nyt on astetta järeempi. Eli tästä löytyy meidän Mitsubishi Edia. 5,5 kiloa noustava täyssähkökone. Suomalaiset on tehnyt ja suunnitellut tästä. Ja viime vuonna se tuli julkisen oikein kunnolla myyntiin. Ja siitä tuli, oliko toi nyt 3/14 vuoden trukkipalkinto Järvenpään tehtaan yksikölle. Näitä on kyllä ollut jo ilo myydä asiakkaille. Eli globaalisti palkittua vielä muotoilua teknologiaa pitää tämä paketti sisällä.
Kuinka sitten teknologia muuten, niin mitkä siellä on sellaisia asioita, että trukki on trukki ja siellä on tietenkin valtavasti digitaalisuutta muuta tänä päivänä, niin mistä siellä tuolla teknologiapuolella jutellaan? No sanotaan ehkä ensimmäisenä suurimpana tulee käyttömukavuus, ystävällisyys, ergonomia, ennen kaikkea turvallisuus on korostunut viime vuonna. Että näissä meidänkin koneissa on ollut yksi syy, mistä tämä valittiin Euroopassa tuolla raadin mukaan, niin vuonna 2023 maailman parhaaksi trukiksi, niin se on siinä, kun kuski istuu, niin se näkee ensinnäkin joka suuntaan. Tässä on kaikista paras näkyvyys markkinoilla. Eli tämä on maailman paras? Kyllä. Ja se on todistetusti vielä, se ei ole pelkästään myyjän tarinaa. Että... Eli se on se ergonomia ja käyttömukavuus ja siitä sitten tietenkin turvallisuus. Ja varmaan hei muuten työssä jaksaminenkin. Niin... Kyllä, itse, vähän niin kuin kaupan päällä. Trukkikuskina niin arvostan juurikin näitä. Sä oot ajanut trukkiin ihan oikeastikin. Kyllä. Se, niin se, kymmeniä vuosia. Minkä muista hommaa on? Meillä on lähetyksessä on aina niin rekkakuskeja, metsäkonekuskeja ja kaivinkonekuskeja, mutta trukkikuski hommaa, niin minkä muista se on? Se on hektistä. Vanhassa työpaikan rautakaupalla, kun ajetaan niin kuin asiakkaiden keskuudessa ja nostellaan siellä, niin kyllähän se niin kuin yksi haasteellisimpia ympäristöjä on toteuttaa siinä. Pitää koko ajan olla silmä kovana ja pää kääntyy, kun pöllöllä opetettiin aikanaan. Siinä pitää olla hereillä, koska siellä on siellä varastus ja pihalla ja siinä on niin kuin jatkuva liike, että siellä pitää sukkuloida ja vauhti on hirveä, että ne tavarat pitää ihan oikeasti liikkua. Kyllä. Eli niin trukkikuskille voi antaa kyllä täyden kympiä siitä hommassa, kun se hoitaa. Se on vaativa tehtävä. On, näin se on. Onko sitten tullut näihin tuohon työtä, kun se on hektistä ja siellä ollaan omalla lailla haastavissa olosuhteissa, missä on vaaran paikkojakin, niin onko sinne tullut teknologioita, tällaisia auttavia järjestelmiä? On tullut. On esimerkiksi tässäkin koneessa löytyy mastokamera eteen ja pakittaessa tuo takapuntissa on tosiaan kamera. Kamera samalla, eli nämä alkaa olla sen luokan koko koneita, että niitä väkisinkin tulee kuolleita kulmia, kun liikutaan. Joo, eli siellä sitten kamerateknologia on kehittynyt huimasti, niin se tuo turvallisuutta sitten osaltaan siihen operointiin. Joo. Sitten meillä toisena löytyy tuosta maailmankuulu kompiliifti, nelitietrukit, niin mennäänkö niitä katsomaan? Mennään ehdottomasti, että siellä Mitsubisin rinnalla sitten löytyy vielä lisääkin trukkiteknologiaa. Ja makkaratarjoulu pelaa, se aina tärkeä juttu joka näyttelyssä. Eli nyt on sitten, niin ollaan vielä järeemmässä käytössä tämän kompiliftin kanssa. Kyllä. Tässä on tosiaan, niin kompilift on irlantilainen nelitietrukkivalmistaja. Ja kompilift on Irlannin iso vientiyritys. Tämä menee tuhansittain vuosittain eri maihin ja meillä on ilo olla täällä Suomessa sitten heidän myyjänä ja edustaa, että huoltaa näitä koneita. Eli tähän kone on tarkoitettu täysin pitkän tavaran vienti. Yeah. Se, mihin aikaisemmat koneet ei pysty viemään, oli pitkää tavaraa, kun viedään ovista sisään. Tällä suunta muuttuu 90 astetta, eli 110 metriä pitkä rauta, metallin muovisalko, puusalko, tuoho, pituutta. Eli tällä kustomoidaan samalla ja tehostetaan logistiikkaa, että saadaan hyllypaikkaa pitkällä tavaralla asiakkaalle sisään. Eli äärettömän tehokas siihen käyttöön. Löytyykö kompiliftiltä kuinka sitten eri malleja? Kyllä, löytyy. Ja meilläkin on viime vuosina sähköistynyt hirveästi tämä valikoima. Eli sähköön ollaan menossa. Eli polttomoottori on vähän jäänyt taakse ja sähköllä asiakkaat tykkää enemmän operoita. Itse asiassa on heille paljon halvempi kuuna. Ja ympäristön kannalta tietenkin varmaan tällä hetkellä. Niin varsinkin kun ollaan tuolla vaikka teollisuushallissa, niin kaikki polttomoottorit, mitä sieltä saadaan pois, niin on sen pelkästään jo sen lähi-ilman takia hyvä juttu. Kyllä. Jäänettömyyden. Noniin. Mennään katsoa tällainen, että mikä on vielä pompiliftilläkin asettaa erikoisempi tuote. Puhutaan tällaista niveltrukeista. Korkealle nostaa niveltrukeista. Eli kokonahan tämä hämää kaikkia asiakkaista itseni lähtien alun perinkin, mutta tämä on maailmassa ainoa, mikä menee alle 2 metrin pyllyväleihin. Me päästään menemään korvaan talliin tapekäytävät trukit tällaisella trukilla, jolla me voidaan samalla purkaa säässä kuin säässä ja lasta auto samalla. Me saadaan siis tavara hyllystä 15 metrin korkeudelta suoraan laitettua kyytiin ja lähtee eteenpäin. Ja äärettömän kapea rakenne tässä. Sillä päästään noin 1,70 m käytävän väliin jo, että siihen ei edes peruspikku pinkkari enää nykypäivänä pysty. Ja silti kun nostetaan aika isoja massoja ja isojakin, niin se on saatu tasapainoiksi, että se ei kippa. Kyllä, juu. Erittäin turvallinen hyvä näkymä, niin pompi on siitä tuttu, että kuski on aina taaka yläpuolella. Eli tosiaan niin trukkivalikoima on laaja, että runkona tietenkin nämä Suomessa suunnitellut ja valmistetut Mitsubisit ja sitten
Irlannista kombiliftiä erikoiskäyttöön siihen rinnalle, niin siinä on niinku väärin suora rupeaa olemaan pelikorteissa. Kyllä, ilo on edustaa tuotteita ja asiakasuskollisuus on todella kyllä kova, että se on hienoa se kuulla, että asiakkaat suosittelee jo meitä niin tuleville asiakkaille se tuotteille. Niin se on parasta palautetta silloin. Kyllä, kyllä, kyllä. Minkäsmoisessa markkinatilanteessa tuolla varasto- ja logistiikka- ja trukkipuolella tällä hetkellä eletään, niin tehdäänkö siellä investointeja? Kyllä tehdään isommissa pienessä tätä syklistä tämä nykypäivän maailmassa on, mutta kyllä tavara liikkuu hienosti. Niin, että kauppiaalla riittää kiirettä, että niin tavaraa saa, trukkia saa toimittaa ja niillä toimitetaan sitä varastosta tavaraa eteenpäin, että kaikki toimittaa. Kyllä. Meiltä löytyy myös Vantaalta paikallisesti Ylöjärveltä, niin iso kassa suoraan heti toimituksen. Ja huipputyötteiden lisäksi meiltä löytyy koko maan kattava huolto, kombiliitteille ja Mitsubille. Ja hinnat on aina kunnossa. Kyllä. Hyvä, kiitos. Laatu kohtaa. Ja nyt kun on päästy tutustumaan huipputrukkeihin, niin jutellaan Oskarin kanssa vähän koko alan kehityksen nykytilasta ja tulevaisuudesta. Morjes. Morjes, morjes. Kiitos. Täällä aurinko paistaa Pirkkahallilla, niin paistaako trukkien tuotekehityksessä? No tuotekehityksessä sekä trukkipuolella että erityisesti sitten materiaalihallintapuolella, niin kyllä aurinko paistaa ja iloiset säät on edessä ja osittain takanakin päin. Kyllähän meillä kehitys kehittyy aika paljon ja keskittyy paljon tähän materiaalivirtojen hallintaan. Meillä on erinomaisia Mitsubishin trukkeja. Meillä on parhaat johtajat, automaattitrukit Rockla-brändillä. Mutta nyt, mitä seuraavaksi ehkä eniten mietitään ja kehitetään, on, että miten saadaan automaatio ja manuaalitoiminnot toimimaan yhdessä saumattomasti. Sillä tavalla, että pystytään esimerkiksi investointeja miettiessä, niin katsomaan se automaation taso sopivaksi asiakkaalle. Eli ei ole tarvetta automatisoida kaikkea toimintaa. Me voidaan esimerkiksi miettiä AGV-järjestelmän mitoittaminen niin, että se hoitaa peruskuorman prosesseissa. Ja sitten kun tulee tyypillisesti päivittäin, viikoittain, kausittain jonkinlainen peak season, niin sitten pystytään sitä täydentämään sitten manuaalikaluston kanssa. Eli miten automaattitrukit ja manuaalitrukit hoitaa samoja prosesseja yhdessä ilman häiriötilanteita. Tähän suuntaan me ollaan nyt menossa. Me puhutaan siitä tämmöisestä niin kuin Optimal Automation ja Mixed Fleet -toiminta. Eli kehittyy etupäässä tuossa materiaalivirtojen hallintaan, missä softalla meidän Fleet Controllerilla on tärkeä rooli. Eli pystytään jakamaan joko manuaalisesti tai automaattisesti niin näitä tehtäviä eri kuljetuskapasiteetin välillä. Mihkä saasti juontaa automaattisten trukkien historia, koska jossain päin maailmaa ensimmäistä kertaa trukit liikkunut varastossa ilman kuski? No, kaikenlaisia automaatioitahan on ollut toisen maailmansodan jälkeen jo kehitetty erinäköistä, mutta Suomessa, missä meidän kaikki kalusto valmistetaan, niin Suomessa 1980-luvulla tehtiin ensimmäiset automaattitrukit. Meillä on tässä jo useamman vuosikymmenen kokemus Rocklana ja Mitsubishina näiden valmistamisesta ja hoitamisesta maailmaa. Eli siellä ollaan tosiaan oltu jo vuosikymmeniä sitten tuossa autonomisuudessa, mikä on tällä hetkellä kova sana tietenkin, kun mietitään henkilöauto- ja kuorma-autopuoltakin, niin siellä tehdään projekteja sen ympäriltä, mutta trukkipuolella se on ollut realismia vuosikymmenet. Kyllä joo, ja erityisesti nyt viime vuosina niin varastopuolen logistiikassa niin automaatio on lisääntynyt. Me ollaan siinä vahvasti kasvussa mukana, ja nyt tällä Mixed Fleet-ajatuksella niin pystytään myöskin ei pelkästään suuria jakelukeskuksia, vaan myöskin pienempiä tuotantolaitosten varastoja niin järkevästi automatisoimaan. Ja edelleen niin maailmanluokan trukkikehitystä, niin sitä tehdään Suomessa? Kehitys, tuotanto, valmistus sekä manuaalitrukeille että AGV:lle automaatiopuolelle, niin meillä on Järvenpäässä Euroopan tuotekehitystapahtuma. Eli ihan huipputekemistä täällä edelleen. Ja kuinka sitten täällä alihankinnassa, kun täällä on kumminkin tästä teidän pääovella sijaitsevasta osastosta, niin tuosta on valunut edestakaisin tuotantopuolen ammattilaisia, yrittäjiä, konepajapuolta ja muuta, niin onko tämä automaatio ja sen yhdistäminen manuaalisuuteen, niin onko siihen otettu yhtään kiinni täällä alihankinnassa? No täällä on ollut tosi hyvää feedbackia tullut nyt asiakaskunnasta. Meillä on sekä tietysti täällä näkee paljon olemassa olevia asiakkaita, mutta paljon uutta kiinnostusta myöskin, että sää on suosinut, niin kuin tuossa aluksi katsottiin, aurinko paistaa, niin
on hyviä keskusteluja ja että tietämys tästä aiheesta lisääntyy nyt koko ajan, että kaikki haluavat tehdä asioita paremmin, tehokkaammin, kustannustehokkaammin niin, että lopussa niin investoinnit on järkeviä. Ja mä luulen, että tällä meidän uudella Mixfit-ajatusmallilla niin löytyy paljon sellaista, mitä pystytään tarjoamaan meidän asiakkaan. Ja pystytään tosiaan näistä jättilogistiikkakeskuksista tulee sitten keskisuuriin ja pienempiin ja ihan pieniinkin konepajoihin ja varastoihin muuta, niin tarjoaa sitä automaatioastetta, sanotaanko, älykkää, järkevästi ja varmaan kustannustehokkaasti. Kyllä, just näin. Ja se on se ajatus siinä, että yritetään tehdä prosessit mahdollisimman hyvin. Ja siitä, se, että onko se automaatio vai manuaalikalusto, niin se tulee sitten sen mukaan, että mikä kukin tarve missäkin on. Eli voidaan yhteenvetona todeta, että trukki- ja varastomaailman niin kehityksen tulevaisuus on hyvissä käsissä, kun se on Suomessa. Se on suomalaisissa hyvissä käsissä ja täältä Suomesta me viedään sekä Eurooppaan että myöskin Amerikkaan ja Aasiaan. Eli hoidetaan globaalisti tätä. Viedään Suomea maailmaan. Kiitos. Alihankintamessut oli ihan täydellinen menestys. Täällä yritykset kiertää, tekee investointeja ja suunnittelee niitä. Ja teknologioita on tarjolla vaikka kuinka paljon, millä tehostaa tuotantoa ja prosesseja. Ja tietenkin hydrauliikka-alan toimijoita alihankinnassa reippaasti mukana, koska ilma, pneumatiikka, hydrauliikka, automaatio ne kulkee käsi kädessä tämän tapahtuman kanssa. Ja sen lisäksi, että tosiaan tällä viikolla täällä vietettiin alihankintamessua, niin Salhydrogene-osastolla tässä saavuttiin katteleen, niin järjesti samaan aikaan Tampereen uuden loistavan hienon pisteen avajaiset, niin siirrytään sinne avajaistunnelmiin. Salhydro avasi tällä viikolla Tampereelle uuden toimipisteen Lahdesjärvelle Tuotekadulle, niin teillä on ollut mahtavat avajaiset. Kyllä joo, ollaan saatu väki hyvin liikenteeseen ja ollaan tavoitettu meidän asiakkaat hyvin tänne ja saatu porukka käymään. Todella hyvin on mennyt. Ja tällä viikolla Tampereella on ollut samaan aikaan myös nuo alihankintamessut, niin sekin on varmaan tuonut sidosryhmiä tänne jopa kauempaa ympäri maata. Kyllä, se on auttanut ehdottomasti, että ollaan saatu messuosastolla kerrottua, että Tuotekatu on auki ja saatu sitä kautta vielä enemmän kävijöitä käymään. Ja uusi keskus on todella mahtava, mutta palataan sen verran ajasta taakse, että koska Salhydro Tampereella aloitti ihan omalla myymälällä? Salhydro on avannut 2006 ensimmäisen myymälän Kaukajärvellä Juvelankadulle, josta sitten muutettiin nyt sitten tänne ja tämä Tuotekatu aukesi sitten viime viikon maanantaina. Ja nyt ollaan sitten, voidaan sanoa, että maailmanluokan tiloissa. Nyt ollaan viimeisen päälle, että Tuotekadulla niin on 2004 meillä tilaa ja saatiin isompi varasto ja saatiin paremmat toimitilat kaikin puolin, parempi sijainti ennen kaikkea, että nyt ollaan isossa neljäntien risteyksessä. Ja silti vaikka ollaan tiiviillä teollisuusalueella, niin teillä on ihan mukavasti tässä pihaskin tilaa. Kyllä, se on ehdottomasti, että nyt mahtuu isollakin autolla tulemaan käymään, että sekin asia on nyt vihdosta viimein mietitty kuntoon. Ja sitten tässä myymälässä löytyy tietenkin tuotteita ihan hyllystä, että on tuota tarvikepuolta varsinkin ja sitten varaston puolella, niin löytyykö ihan kaikkea, mitä Tampereen alueella asiakkaat tarvitsevat? Siihen pyritään ja nyt parasta aikaa tehdään just asiakkaiden kanssa yhteistyötä siitä, että kerätään sitä tietoa, että mitä tarvitaan ja mitä halutaan ja pyritään vastaamaan siihen sitten semmoisilla tuotteilla, mitkä löytyy suoraan hyllystä. Ja sitten tuosta lähtee niin Suomen paras moottoritie pärähtää Nurmijärvelle, missä on sitten Salhydron päävarasto, niin se on rapea tunti, kun on vauhdikas kaveri tuomassa osiaan. Kyllä, näin on. Ja niin sieltä Nurmijärven päävarasto meitä palvelee hienosti, että se mitä meille ei tästä löydy, niin saadaan jopa samana päivänä viimeistään seuraavaksi aamuksi Tampereelle. Ja niin kuin nimi sanoo, Salhydro, niin hydrauliikka on teidän se selkäranka ja vahvin tukijalka, ja siellä löytyy tietenkin johdintuotteissa komponentti ihan kaikki. Kyllä, mutta sitten täytyy myös muistaa se, että Salhydro on tänä päivänä myös muutakin, että meillä on hyvät valikoimat pneumatiikkaa, meillä on teollisuusletkuja. Me laajennetaan justiin tässä Tampereen pisteellä myös niin kuin suodattimiin ja koitetaan sitä kautta niin kuin tuottaa lisäarvoa sitten asiakkaille. Sitten löytyy pneumatiikkaa ja hydrauliikkatyökalua ja voiteluainetta ja ties mitä. Että kyllä. Tänne kun astuu myymälään, niin siinä on koneurakoittija tai huoltokaveri, niin voi sanoa, että varmasti löytää sen mitä hakee. Ehdottomasti näin ja niin kuin kaikista paras, kun tuutte ja haastatte ja etsitään tuotteita niin katsotaan miten pystytään palvelemaan. Ja Salhydrolla on pisteitä ympäri maata ja niitä on
päivitelty ja perustettu uusia viime aikoina kiihtyvää tahtia. Pori avattiin justiin ja nyt täällä on uusi piste Tampereella ja Kuopioon on tulos pistettä ja muuta. Niin jokainen kunta ja paikkakunta Suomessa kumminkin, niin vaikka ollaan samaa maata, niin ne vähän niin kuin poikkeaa toisista. Niin mikä on Pirkanmaan alueella sellaisia niin kuin ajatuksia asiakaskunnasta? Niin asiakaskuntahan on Pirkanmaalla äärimmäisen laaja, että se on ihan sieltä konemiehistä lähtien sinne teollisuuden kunnossapitoon ja kaikki mahdollinen siltä väliltä. Ja sitä asiakaskuntaa yritetään palvella mahdollisimman laajasti ja hyvin ja tarjota kaikille se tuote, mitä tarvitaan. Ja tästä sitten kun lähtee kiertämään Pirkkalaan päin niin, ja tämäkin alue, niin täältä löytyy kuljetus- ja konealan maahantuojia, varustelijoita, rakentajia, niin tässä on asiakkaita ihan niin kuin samalla kadulla jo. Asiakkaita on kyllä juu, laidasta laitaa ihan tässä lähelläkin ja tähän meidän uudelle toimipisteelle, niin tähän on helppo tulla suunnasta kuin suunnasta. Ja nämä avajaiset on ollut todella onnistuneet, että täällä on ihan oikeasti käynyt paljon väkeä, niin helpoin mittari on toi teidän hyvä ruoka-annos tuolla, niin paljonko meni ensimmäisenä päivänä ruokaa? Ensimmäisenä päivänä meni joo, kakku meni kaikki ja tuossa laskeskeltiin kyllä, että pitkälle yli 300 ihmistä on käynyt meitä morjastamassa. Et iso kiitos kaikille kävijöille jo tässä vaiheessa. Ja sitten tänään jatkuu, että niin se 500 ja kohti 1000 mennään. Kyllä joo, kyllä tänään jatkaa vielä ja juhlahumussa ja huomenna aletaan sitten niinku painaa hommia oikein kunnolla. Ja sitten teidän myymälässä tuotteiden lisäksi ja huippupalveluun ja osaajien teknisen tuen, niin aina jotain pikkupurtavaa löytyy, ainakin kahvit. Kyllä kahvit löytyy aina, että se on ihan selvä homma. Eli ja hyvä palvelu siihen päälle. Joo, ja niillä pärjätään. Näillä pärjätään, se on ollut meidän vahvuus 18 vuotta ja mä uskon, että se tässä Tampereen alueella jatkuu meidän vahvuutena edelleen. Loistavaa ja vielä kerran onnittelut niin todella hienoista toimitiloista. Hyvä, kiitoksia paljon. Tervetuloa vielä hetkeksi seuraani tänne uutisstudioon, mistä on ollut ilo juontaa lähetystä teille kymmenille tuhansille katsojille. Nyt kun mielenkiintoiset uutiset on katsottu läpi, niin annan teille pikku vinkin viikon lopulle. Nimittäin nyt on hyvä mahdollisuus nähdä revontulia eteläisessäkin Suomessa. Auringossa leimahtivat tämän viikon keskiviikkona ja torstaina roihut, joiden yhteydessä avaruuteen sinkoutui myös suuri kaasupilvi, eli koronan massapurkaus. Sen johdosta tulevina öinä revontulien odotetaan näkyvän koko Suomessa. Paras aika katsella revontulia on yleensä keskiyön tienoilla, mutta tänä viikonloppuna tilannetta kannattaa ryhtyä seuraamaan heti pimeän tultua. Ja tiesitkö, että suurimmillaan geomagneettinen myrsky voi yltyä niin voimakkaaksi, että revontulia saatetaan nähdä jopa Välimerellä asti? Eli ei muuta kuin katse taivalle ja nauttimaan luonnon luomasta valoshowsta. Kiitos vielä seurastanne. Ammattilehden hyviä uutisia on luvassa jälleen ensi viikon perjantaina.